No tervepä terve. Nyt unboxataan tämmönen Parklite elektroninen pysäköintikiekko. Tosi täytyy myöntää, että tulee huijattu. Mä äsken unboxasin tämän täysin avaamattoman laatikon, niin kuin se kuuluu kaikkien ohjeiden mukaan tehdä, mutta sitten mä kämmin ton videon kanssa, niin nyt vähän huijataan, eli tää on jo kerran avattu. Mutta tää on siis elektroninen pysäköintikiekko, suunniteltu, kehitetty Tanskassa, testattu -40 asteen pakkasessa. Ja kehutaan, että on tällä hetkellä markkinoiden pienin, kevyin ja luotettavin elektroninen pysäköintikiekko. Parklite voidaan asentaa sopivaan paikkaan tuulilasin sisäpuolelle. Sinun ei tarvitse enää huolehtia parkkikiekon asettamisesta manuaalisesti. Parklite asettaa pysäköintiajan automaattisesti. Alright. Eli idea on siis se, täältä löytyy hienot asennusohjeet, jotka menevät asennusohjeen laatikkoon. Tämmönen rasvanpoistopyyhe, koska tää liimataan auton etuikkunaan niin, että kun auto liikkuu, siis tää on auton etuikkunaan liimataan. Ja täällä on käyttöpaneeli, jossa tosta painellaan tommosella jollain kynällä tai jollain pienestä reiästä, joka on tossa. Sitten napsutetaan tästä isommasta kytkimestä tunnit, minuutit kohdalleen. Siinä on päivämäärä kohdallaan. Ja idea on se, että auto lähtee ajamaan. Nyt ajetaan ja tulee pomppuja. Ja sitten ei pitäisi tulla pomppuja. Katsotaan näkyykö tää tässä kamerassa. Vaan kun auto on pysähtynyt, niin pitäisi tulla sitten se pysäköintiaika jossain vaiheessa näkyviin. Mikäli tämä siis toimii. Jännitys tiivistyy. Okei, tuli 1.30 saapumisajaksi, mikä on ihan oikein, koska kello on nyt 13.22. Ja näin tämä pitäisi toimia. Tällä pitäisi välttyä ne yksityisten ja kunnallisten, mutta varsinkin yksityisten, jotka on ihan riesa, kun niitä on joka paikassa, niin yksityiset pysäköintisakottajien mestat. Ja unohtaa koko se parkkikiekko homma. Tietysti muistaa, ettei jätä pitkäksi aikaa. Saas nähdä, miten toimii. Yritellään. Moro!